Mua hämmentää tosi paljon ihmisten rahan käyttö. Valitetaan, että ei ole rahaa tehdä asioita, mitä halutaan tehdä. Ja samaan aikaan eletään yli varojen, voltataan, hankitaan kalliita vaatteita, täysin turhaa tavaraa itselle, vaan että voidaan näyttää muille, että olisi paljon rahaa. Mä puhuin viime videolla addiktioista ja... Mä muuten paska aloitus videolla. Ihan sama. Menkööt. Tajusin sen, että kaikki mun addiktiot on ollut jotenkin haitallisia mulle itselleni. Alkoholi, nikotiini, hamstraaminen, tällaiset. Mutta nyt mä oon löytänyt uuden addiktio, joka on ehkä jossain määrin hyödyllinen mulle. Kuvasta nyt ei näy kauhean hyvin, mutta mulla on urheiluvaatteet päällä. Mä olen lähdössä portaisiin ja harjoittelemaan. Mä oon nytten käynyt tuossa kuntoportaat jonkun matkan päässä. Ollaan käyty streameilin kanssa niitä vetämässä ylös alas aina semmonen 20-40 minuuttia ja se tuntuu harvinaisen hyvältä, joten portaisiin. Tuon porrasklippin perusteella voisi ajatella, että tää oli ainoa kerta kun mä juoksin tän ylös, mutta ei. Mä vedin 12 kertaa ylös. En juossu kyllä koko aika, mutta täällä on myös aika tuskaisen kuuma. Niin sekin vaikuttaa, mutta on helvetin hyvä fiilis. Nyt koti vääntää ruokaa. Tänään tehdään keittoa. Siellä on helvetillinen kasa kukkakaalia, porkkanaa ja potaattia. Ja siinä on juusto, jalapeeno, tuhti, makkaraa, kivikylän, sitten on jalapeenoa ja sipulia. Mehän ei käytetä perunaa. Ihan hirveästi, no jo heti valehtelen, koska edellinen ruoka mitä meillä oli peruna ja kananmunan kastiketta. Ja kyllä, kuvaan ilman paitaa, koska me tultiin sieltä lenkiltä justiin. Ja mä voin kuvata ilman paitaa. Tosi törkeä ihminen ja syön samalla kuvaan video. Kukkakaali on hyvä. Ihmisiä pidetään liian kiireisinä. Tai ihmiset luulee, että elämä on liian kiireistä, niin ei mukana ehdi tekemään ruokaa. Jonka takia voltataan sitten tosi usein, koska se on liian helppoa. Ei tarvii itse nähdä mitään vaivaa minkään eteen. Mutta fakta on se, että volttaamalla sä et saa niin hyvää ruokaa, kun sä kotona voisit tehdä, etkä sä todellakaan niin halvalla. Toki nyt kun mä puhun tälleen, niin joku sinne tulee, että itse asiassa en kotona voi tehdä yhtä hyvää kiinalaista kuin jossain tehdään. Joo, se on totta. Mutta mä voin sanoa, että et sä näin saatana hyvää makkarasoppaa saa mistään, mitä sä kotona tekisit. Ja ainakin tiedät, mitä sinne laitetaan. Ärsyttää myös katsella suomalaisia somettajia tai seurata niitä. Tarvitsee apua. Koska justiin katsoin yhden somettajan instastoria, jossa hän oli tehnyt ison annoksen ruokaa ja viestinä tai kuvatekstinä oli, että tuntuu, että elämä on hallinnassa, kun tekee näin paljon ruokaa. Bitch vitun please. Se elämä ei ole mitenkään hallinnassa, jos sä teet ruokaa ison annoksen. Se on täysin normaalia, että sä teet enemmän kuin yhden annoksen ruokaa. Mutta se justiin, että koska sä koet, että sä olet liian kiireinen, että sä ehdin muka tekemään sitä ruokaa niin paljon. Ihan on, siis mua ärsyttää ihmiset ihan saatanasti. Keksitään tekosyitä, että voidaan voltata, kun todellisuus tällaisen ruoan tekemiseen menee ehkä tunti ja... Sit sä syöt tosta aivan saatanan kauan. Jos sulla on elämässä niin paljon mukamassa tekemistä, että sä et ehdi tekee ruokaa, niin sit sun kannattaa miettiä sitä sun elämää ihan täysin uudestaan, koska sä oot tehnyt jotain vituiksi siinä vaiheessa ja pahasti. Täydellinen kuvaustinen. Yksi kans, mikä ärsyttää hyvin monen ihmisen käytöksessä, ei käytöksessä vaan tekemisessä, on se, että kerätään helvetillinen tiskivuori siihen pöydälle. Koska ei ole aikaa tiskata. Mulla on ilmainen vinkki. Tiskatkaa sen jälkeen, kun olette tehneet asioita. Esimerkiksi tällä hetkellä, jo okei, meitä on kaksi tässä pyörimässä, mutta vaikka pyörisin yksin, niin mulla on tuo keitossa juurekset kiehumassa, joten ehdin paistinpannun tällä ajalla tiskata. Meillä olisi myös tiskikone. Mä en suoraan sanottuna enää mitään syytä, että minkä takia tunkis tuon tiskikoneeseen, kun mä saan sen samalla odotellessa tiskattua. Tiskikoneeseen saa sit laitettua enemmän tavaraa, kuin että tämmönen helvetillinen paistinpannu viemistilaa sieltä. Monet jättää tämänkin tekemättä sen takia, kun on niin kova kiire. Mutta yllättäen jossain vaiheessa pitää tiskata. Mihinkä se kiire katoaa siinä vaiheessa, kun pitää tiskata? Näin. Niin, ja vaikka viime videossa puhuin
nuuskan käytöstä ja tälleen, niin kyllä mä oon alkanut taas tai käytänyt taas nuuskaa, niin aika tarkalleen tunti siinä meni ja nyt on ruokaa moneksi päiväksi ja keitto syödään aina vaaleilla leivällä ja meillä ei ruokapöytää, niin me katsotaan aina niin iloa kun syödä. Mä en ole ikinä muuten näyttänyt tätä meidän kämppää sen enempää videolla sen takia kun en mä kuvannut videoa, mutta joo, hello. Meillä on myös sauna. Joo, kyllä. Ja se käynnistyy tosta. Näin. Sitten odotellaan. Tää on taas varmaan mulla joku vaihe elämässä. Kun teet yhden videon, niin kuvaat lisää, etkä välttämättä ikinä saa sitä mikään YouTubeen, mutta mä tiedän, mulla on nyt jotenkin erilailla motivaatioa kaikkeen, niin ehkä mä saan tästä jonkun tavan sitten, että mä alan kuvaan enemmän videoita ja julkaisenkin niitä enemmän, ken tietää. Palaute on ollut positiivista, mitä tuolle eiliselle videolle on tullut. Mutta se sitten taas, että en pysty siihen, että mä viikoittain uppaisin, tai siis joo, käytännöt pystyisi, että mä viikoittain uppaisin videoon. Sitten kun loppujen lopuksi mun elämä on aika yksitoikkoista peruselämää, mitä ihmiset kyllä tykkää seurata, se alkaa toistaan itseänsä, kun töistä mä en taas kuvaa oikeastaan mitään. Mulla on yksi työvideo. Mä sanoin, että se on työn alla, koska mä oon kertaalleen sen jo editoinut, mutta siinä tapahtui joku virhe sitten renderöinnissä tai editoinnissa tai jotain, niin se koko video ei toimi ja se pitää alusta alkaen tehdä uusiksi. Joka syö ehkä pikkusen motivaatiota editoida sitä. Ei siinä mitään, jos se olisi joku vartin video, mutta kun se on yli 2 tuntia pitkä, niin se syö ihan kivasti aikaa. Hyvä puhua aiemmin siitä, että ihmiset ostaa turhia asioita. Ainoa Reinon termospullon. Toki tämä ei ole turha ostos, koska ensinnäkin tämä maksoi 5 €. Me ollaan jo pitkään mietitty tällaisen ostamista. Ja koska on reissupäivä, pitää olla reissukahvit. Tämä on nyt ensimmäinen testi tälle kanssa. Koeponnistus. Mitä tämä maksaa normaalisti? Arska, no se oli 20. 20 OVH ja tämän sai 5. Eli oli vörtti. On vörtti, kyllä tää kulma on. Kun on niiloset, pakko olla tälleen. Me nyt ei vaan tehdä silleen, että me vedetään tää täyteen ja kaadetaan puolet pois, vaan me käytetään tämä kaikki. Keitetään sitä kahvia sen verran, kun sitä juodaan. Nää! Ja tässä huomaamme, mitä hyvää siinä on, että tekee sitä ruokaa valmiiksi. Sitten kun tuut kotiin tuolta reissusta, niin ei tarvi mitään muuta kuin lämmittää se. Ja tadaa! Taas on ruokaa. Ei tarvi tilata ja odotella. Ja totta kai Neil. Okei, on aika taas lähteä vetämään porstreeni 4. kertaa näillä vapailla. On erilaisia kuukausivelotuksia, on Spotify, Netflix, HBO. Mä en edes tiedä mitä kaikkea noita suoratoistopalveluita netissä on. Mulla itselläni on käytössä vain 2 suoratoistopalvelua, Nextdoor ja Tidal. Vaihdoin Spotifyn Tidaliin, koska se oli halvempi ja mun mielestä siellä on yksinkertaisesti parempi äänenlaatu. Mä käytin aiemmin Storytelia kirjojen kuunteluun, mutta nykyään mä käytän Nextdooria, koska se on halvempi. Mä en kattele sarjoja tai mitään tällaista. Mua hämmästyttää se, että kuinka paljon ihmiset loppujen lopuksi laittaa kuukaudessa kaiken näköiseen suoratoistopalveluun, kaikkiin kuukausimaksuihin, mitä löytyy internetistä tai ylipäätään. Ihmiset elää yksinkertaisesti yli varojensa ja se on hämmentävää. Mä ostin auton tuossa jokunen aika sitten suoralla rahalla. Se maksoi riittävästi, sanotaan näin, yli 10 000. Mä oon saanut siitä ihmisiltä sanomista, että olisi kannattanut mieluummin ostaa rahoituksella se, mutta mä oon miettinyt sitä asiaa itekseni ja tullut siihen tulokseen, että siinä ei ole mitään pointtia mun mielestä hankkii rahoituksella autoa. Mulla on perusteltu sitä, että se ei ole järkevää ostaa autoa suoralla rahalla, koska auton arvo tippuu heti, kun sä ostat sen. Mutta mä ihmettelen sitä, että miten on järkevää ottaa auto rahoituksella, koska yhtä lailla se auton arvo tippuu siinä vaiheessa, kun sä ostat sen. Kun sä hankkiudut sitä eroon, niin sun pitää maksaa se ylijäämä, mitä sulle jää. Mä en tiedä, miten se toimii, miten myydään rahoitusyhtiölle auto tai tälleen. Mä en näe pointtia, että mä hankkisin käyttööni auton, johon mulla ei ole varaa. Toki ihmisiä on erilaisia. Tää on vaan mun mielipiteeni ja toivon, että joku selventää mulle paremmin, että mitä järkeä siinä on, että kaikkien kuukausikulujen päälle sä hankit vielä auton, johon sun pitää maksaa vakuutukset, polttoaine ja sit se rahoitus
vielä. Mua ärsyttää hyvin paljon katsella videoita, jossa videon tekijä mainitsee melkein joka väliin, että kommentoi alas, jos olet tehnyt sitä tai tätä tai tota, koska se on YouTuben algoritmin hyväksikäyttöä, koska mitä enemmän sun videossa on kommentteja, mitä enemmän sun videossa on tykkäyksiä, sitä enemmän sitä suositellaan erinäköiselle yleisölle. Mä tein nyt poikkeuksen siinä, mä en pyydä teitä kommentoimaan, jos oot käynyt paskalla, vaan mä pyydän teitä kommentoimaan, että mitä kaikkia suoratoistopalveluita tai kuukausivelotuksia sulla on, koska mua kiinnostaa. Mua myös kiinnostaa se, että onko kuinka moni ihminen budjetoinut elämäänsä mitenkään. Mulla on tällä hetkellä NS-budjetointi menossa siinä mielessä, että mä kerään kaikki kuitit muutaman kuukauden ajalta ja käyn jossain vaiheessa kaiken läpi ja lasken sitten paljon, kun mulla todellisuudessa menee kuukaudessa esimerkiksi ruokaa ja polttoaineeseen ja kaikkeen muuhun paskaa, mitä mä tuun ostaa. Tää on hyvä hoitaa tää voiceoveri tälleen töistä sitten editointivaiheessa. Tän videon pääpointti taisi olla toi, että halusin, että ihmiset miettii sitä omaa rahankäyttöä, niin yleisesti ottaen rahankäyttöä, plus sitten mä haluan myös tehdä perusvlogeja, joten mun mielestä tää on kai hyvä tyyli, että mä periaatteessa sisällytän vlogin tällaisen pohdiskeluvideon mukaan. Mä tiedän, käytetään lisää YouTuben algoritmia hyväksi, kommentoi alle, jos tykkäät tällaisista videoista, tällaista avetta. Mutta ei mitään, katsotaan missä vaiheessa mä teen uuden videon. Palataan.